Voittaja saapui maaliin, minkälaiset fiilikset? No totta kai hyvät fiilikset. Joo. Tavoitteena oli kärkisijat ja onnistuttiin siinä tuolla kaveriporukalla Karvo ja Lasse ja Jussin kanssa täydellisesti, niin hyvät fiilikset. Aika oli ainakin hyvä, että vaikuttiko keli yhtään luistoon? No keli oli kohtuullinen. Toki nyt hiettiin tasatyönnillä tuo reitti, että uskon, että siitä sen takia aika oli hyvä. Että ei ollut pitoja ollenkaan meillä pohjissa. Niin. Kiitoksia. Kiitos. Voitavia Heli Heiskanen, kakkoseksi Anni Kainolainen ja Maija Hakala. Tänään pronssia ja kolmas. Voittaja on hyvä hymyillä. Miltä tuntuu? No kiitos, totta kai hyvältä tuntuu, että oli eka kerta täällä ja voitto lähi hakemaan ja se tuli, niin totta kai olo ja fiilis on tosi hyvä. Sää ei ole mikään paras, että vaikuttiko se yhtään tulokseen? No ei nyt, mutta onhan tämä parempi, kun viime vuonna ei päästy hiihtää ollenkaan, että no keli on kaikille sama. Onko nämä ympäristöt tuttuja sulle entuudestaan? SM-kisojen myötähän nämä on, mutta aina tuttuun paikkaan kiva tulla. Kiitoksia paljon. Ja, kiitos. Morjens. Morjens. Päin liikkeellä. Jyväskylästä. Ootko ensimmäistä kertaa? Ensimmäistä kertaa ollaan täällä joo, että piti lähteä tänne vähän talven avaus täällä näin. Niin. Minkälaiset fiilikset suorituksesta? Hyvät fiilikset. Keli näytti aika pahalta tuossa aamulla, mutta kyllä se tuossa parani sitten, että ei mitään. Hyvä reissu oli kyllä. Että. Joo, kiitoksia. Kiitos. Minkälaiset tunnelmat tällainen hiidon jälkeen? Ihan mukavat fiilikset siinä, että Pertsa-hiihto on jäänyt niin vähin tänä vuonna, että ihan ok. Kovaahan se on. Ollaanko sitä ensimmäistä kertaa liikkeellä täällä Jämillä päin? Ei, mä oon Jämillä ollut joka kerta. Että ei täällä eikä no Pertsa-hiihto vaan on mulle vapaa on parempi. Entäs sitten, lähdetäänkö ensi vuonna sitten uudestaan? No en tiedä, triathloni on vähän nyt lyö niin kuin ohite ehkä hiihdon, en tiedä vaan sanon nyt. Ei sano mitään. Kiitoksia paljon. Kiitos. No niin, maaliin tultu. Minkälaiset tunnelmat? Ihan hyvät. Suksi vähän oli liukas, mutta ei se haitannut, kun oli näin tasainen tämä maasto. En ole tottunut näin tasaiseen, mutta oli kyllä mukava lenkki. Onko tyytyväinen suoritukseen? No, pikkusen jäi hampaankoloon, mutta Onko nyt ensimmäistä kertaa täällä? joo, mä oon ekaa kertaa tässä hiihdossa. Entäs tuuko ensi vuonna sitten? Saa nähdä. Voi olla, että tuunkin. Joo, kiitoksia. Kiitos. Naama vähän punottaa. Minkälaiset fiilikset? No, tosi hyvät fiilikset, että suksi ei tällä kertaa ihan toiminut, mutta se ei ole täällä Jämillä mitenkään outoa. Mutta ihanat maisemat ja hyvä fiilis, tosi hienoa. Eli siis Jämi on tuttu paikka? No on kyllä vuosien aikana, että tänne täytyy aina päästä hiihtämään. Entäs ensi talvena, onko myös osallistumassa samaan tapahtumaan? No kyllä se varmaan täytyy osallistua, ei kai täältä poiskaan voi jäädä. Kiitoksia paljon. Kiitti.